76 kilometrin tunnissa ja 1 kilometrin paikana on toinen puoli. No nyt, joo, autonumeri 1 on Rauli Nelan, Deutsch Viper GTS 8,2-hittinen kompressor. Ja niin siitä, kun sä... No mä en tiedä, että 304... Ei tiedä! Ei tiedä! Tämä on näkuvallis, kun tämän näkevän. Kyllä kun siit vaan yksi tautis vedeli, kun sä oli väriä. Haisemme, kun me ollaan tyhkymä 304! Jaa!